kautta! Ja oikein paljon tervetuloa taas Mr. Tomon mullistavaan. Pitkästä aikaa Amnesia Custom Story Let's Play. Jumalauta. Tiedätkö se, siis... Kunaka. Punaista purnia. Mitä? Ei se olekaan punaista! Mitä? Yhtä herku... Vittuko oli jäätävä alku. Mä kuvittelin, että tulee punaista, mutta ei tullutkaan. Helvetin hyvää, yhtä herkullista kuin viimeksi, mutta... Mihin on kadannut väri? En tiedä. Vittu kun meni jo perseilyks tää custom story. Nyt aletaan pelaamaan. Mä oon kuullut paljon pelottavaa, järkyttävää tästä helvetin Forgottenista. Tää on aika uusi custom story. Oi voi. Noni, lataas nyt. Tää on melko uusi custom story tosiaan. Jaha, huone. Mistä vittusti sää ilmestyis? Hä! Dagger! Old dagger! They see me noting. Nämä ovat viimeiset sanat edelliselle itselleni. En tiedä kuinka paljon muistan, mutta toivottavasti en paljoa. Sinun omaksi turvallisuudeksi olisi parempaa, jos jättäisit tai lähtisit tästä paikasta. Unohda niin paljon kuin voit, koska joskus on vain parempi niin. Unohda. Tiesikö? Täällähän on stuffia. Mikähän se olisi härri? Läntäminen. Ei kai sieltä heti tuu mölliä. Ei kai. Sehän on Harry Potter. Se unhoita juttu. Mä en muista mitä se englanniksi oli, mutta... Menen vittu kiinni. Se suomennettiin mun mielestä unhoita. Onks tää äijä lihonnut vai miksi vittu tää kaappi ei mene kiinni? No, nyt se on kiinni. Amnesian parissa ei oo kyllä pysynyt vittu kiinni. Pysy kiinni! Onks tää satana Samuel lihonnut, eikö Daniel? Amnesian parissa ei ikinä turvallista juoda samalle kun pelaa. Lähden nyt vittuu siit. Hei. Jaha. Se tuli takasi! Ei jumalauta! Miten vittu se tuli takasi? Nyt se taas lähtee. Helei! Joo. Olet poissa. Helei. Mikä nää on? Skisor. Sakset. Däkä! Ei. Onneks täällä on suht valoisaa, niin ottaa. Onneks täällä on suht valoisaa! Haista vittu, otan valot pois. They see me rolling. Minun tarvitsi lukita tämä varasto, mutta palvelijan ovat sneaky. Mitä tää on? Niinku tavallaan viekkaita, en luota heihin ollenkaan. Tämän avaimen pitäisi olla turvassa pöytälaatikossani. Mikä toi on? Mä tuli vaan puhua. Älä vaan kaadu kuule. Okei, pöllö. Onks se tää sitten? Onks se tää se varasto? Oh. Storage! Vittu mä en luota tohon kaappiin ollenkaan. Onks täällä olivoljaa lisää? Lähestytään kaappia tynnyriin kerran. Vittu!
vittu mä mitään tynnyreitä tarvitse. Tänne sieltä. Katso nyt siellä kaapissa. Me Lennon, perkele. John Mursu Lennon. Mut se ei kyllä lentänyt tällä kertaa. Paperi. Tämä uusi systeemi on vihdoin valmis. Minulla oli niin paljon ongelmia sen kanssa viimeisen pari viikon ajan, mutta nyt se on valmis. Napin pitäisi olla turvassa täällä. Ainakin olen ainoa, joka tietää, mistä sen löytää. Nappi. Nappi. Hei, tää liikkuu. Se on aivan varmana tuolla. Ei voi olla missään muualla. Found it! Mennään tuoma. Me ei siihen mennyt kuin 15 minuuttia, kun etti ekaa estettä. Tai noin 5 minuuttia. 15 on vähän liioteltu. Se satanan huora tapaa sen! Ansaitseekin kuolla, perkele. Mä halusin... Hei, keilausta. Ei ku... Toho ku heittää. BOOM! One shot, one kill. Arkistoihin. Go. Häp. Sun seinät bugaa, hei. Onks tää jonkin sortin huijaus, että mä saan ne seinän läpi otettua ne jutut? Viimeinen selitykseni. Ei kun viimeinen expedition. No viimeinen reissuni. Siellä on joku hieno sana, mutta ei tuu mieleen. Viimeinen reissuni Ranskan läpi. Kävin pienessä kyllä tai kävin vierailemassa pienessä kylässä Aguitanessa. Opiskeluni johdattivat minut Assumption, en saa mieleeni, mutta kuitenkin, että maljan pitäisi olla vanhassa kappelissa. Jossain päin kylää. Tein monia reissuja sen environs tähän. En mä saa alueisiin sinä päivän, yhtenä päivänä. Ja löysin pienen luolan. Ja sain, tai mä sain manage to get into game, kun pääsin luolaan sisään. En ollut uskoa silmiäni. Niin siellä se oli. Yksinkertainen kupari. Mikä se oli? Yksinkertainen kupari hohti valoa. Okei. Mennään tänne. Siellä ei oo mitään. Onks tää se kupari? Tätä kun hankaa kolmesti, niin saa Red Bullia. Tota noin, onks tää yhtään kirjaa, mitä me voidaan vetää? Näytä siltä. Ei me ylletäs noihin. Ylletetään. Vittu, mä haluun tonne. Ja näillä näkymiä ei oo mitään täällä. Asensin uuden rautaoven kellariin. Kellariosaston pitäisi olla nyt suljettu. Mikään ei voi tuoda sitä. Tääks mun oikeesti jotenkin niinku... Tää on vähän ihmeellisesti tehty tää. Kustomisoitu. Jaha, nois sinne pääs. Hei. Mä en tiedä uskaltaako tonne hypät. On siellä tuoli, hyvä pääsee pois sieltä. Siellä on pieni avain. Studium! Mikähän studiumin korrekti nimi on? Koska joku opiskelujuttu se on. Minnes mä nyt haluun mennä tuolla avaimella? Tänne varmaan. Ei.
Ei. Noin. Okei. Mulla on sitten älkää ihmettelikö, että säikyy helposti, koska mulla on tapana pelata, kun mä pelaan Amnesiaa, niin kuulokkeessa on vola täysillä. Vittu. Ei sielläkään ole mitään. Mutta volat pitää olla täysillä, kun pelaa Amnesiaa. Mihin vittuun mun pitää mennä? Ai niin. Täältä voi ehkä päästä poiskin. Jaha. Vittuu siitä näytöltä. Että mä ekan kerran säikähin, kun mä Amnesiaa pelasin. Kun silloin noita meteliä, mä oikeesti luulin, että näytöllä veteli jotain tommosia ihmesankareita, niin mä lauta, kun mä säikähin. Osu. Vittu. Hei, Dagger. Hei. Ei oo mitään muuta huonetta. Voisko se vitun... Kun niitäkin hypäät. Voi vittu, mä olen tyhmä! Mä varmaan siis vittu, mähän jossain... Pitääkö mun rikko tää... Vitun daggerillä toi lukkoko, ei tää sovittaa avain tuohon oveen. Varmaan puol tunti, sit mä vittu... Mulla on avain ja siellä oli lukko. Pitääkö tää lukko rikkoa jollain? Voi jumalauta, Tuomo, oikeesti. Tuomon logiikka, paras logiikka. Kaadetaan lisää burnia. Here we go. Kyllä nyt Burnin avulla luisi yhden satana custom stornin. Pääsevän nopeemmin läpi kuin tunnissa. Päästiin kellariin. Hei. Ei ole avaimia. On vain vanha puukko. Pyhä Graalin Maria. Maria. Malia. Ja... Hei Aladdin! 10 paksia öljyä. Kiti. Totta kai. Ja meitä ne kiva. Öljy. Sanityö vaan. Vittu mä mitään järkeä haluan. Mä haluun... No kyllä mä vähän järkeäkin päähän haluan. Jumalauta mä en näe täällä mitään. Shovel! I shovel it right up your ass! Äppär suunta. Niin toisaalta mähän sain se selli. Selli juttu avaimen. No ei tietysti käy. Siinäkin kun lukko, niin ei. Siis vaan tarkistaa, ettei taas puolta tuntia juosta täällä ympyrä. Sen. Ja vol! Jaa. Mä nyt haluaisin vaan vähän öljyä nyt. Hiekkamorso! Täällä on öljyä. En aina näitä mattoja, jotka pukaa pelejä. Mä noin on perkeleistä, mä en koske noin. Öljyä! Yksi paksi! Ei oo niin... Ei oo niin paljon pyydetty yks paksi öljyä. Aaaaah! Ei rautaneitsy, ei, come on. Voiden kiitos, se on kiinni. Pysykin kiinni. Tarvitsee aueta enää ikinä. Eske! Quick! Minne! Minne! Niihihihihi! Minne mä escapean? Shockrail. Javoli. Hiiiiiä!
kovan. Hei, Malja, tohon, aivan varmasti, tiedän sen. Okei. Graal. Would you like to have a coffee? Coffee! Ehkä se halus kupin kahvia. Hello! Kuis roikkuu. Joo. Oli ihan hyvä custom story. Forgotten. Developed by Dansh. Don SCH. Oli oikein miellyttävä custom story. Kuppi kahvia maistus kyllä nytte. Mutta tosiaan, minä olen tosiaan Mr. Tuomo. Ja se on taas mun puolesta ensi kertaan. Morjens.